Kello 00.15, Y28 ja 16 lähdöillään itään Koskipuistosta. Linja 13 otti tästä jo reilun istumakuorman. Samoin käy linjalle Y23. Vain linjaa 22 ei ole näkynyt. Kello 00.25 Hämeen silta on avattu liikenteelle. Pysäkit täynnä odottavia matkustajia, etenkin Hervannan suuntaan. Linja 13 tulossa 00.40 lähdölle. Lisävuoro. Saa nähdä, miten linjan 30 jono reagoi. Nyt pistää ruuhkaksi asti. Linjojen 30 ja 23 jonot ulottuvat niin pitkälle, että linjan 23 auto saa taiteilla päästäkseen laituriinsa. Ykkönen Härmälään oli jo Kalkusta 11 jälkeen tullessaan 20 minuuttia myöhässä. Nyt 00.30 lähdössä uudelleen Härmälään. Ensimmäinen hämminki paljastuu. Tässä linjan Y1-auto 00.40 keskustorilla. Tässä linjan 18, kun täällä toinen linjan Y1-auto. Jostain syystä toinen on puoli tuntia myöhässä. Kello 00.40 vara-auto lähtee liki tyhjänä ohittamaan. Kaksin kappaleen linjan 22 autoja peräkkäin. Tässä vakiauto ohittaa vara-auton. Perässä tulee linjan Y23 täynnä oleva lähtö. Kello 1.10 linjan 30 lisäauto ensimmäisellä lähdöllään kohti Hervantaa. Tätä tulee kovaa vauhtia täyteen. Linja Y23 ei vielä ole saapunut, mutta jono on pitkä. Kello 1.15 linjan 30 vara-auto ottaa ensimmäisen tuulilasikuormansa keskustorilta. Joko viimein pääsee linja Y16 liikkeelle. 1 ja aivan täynnä. Kolmatta kertaa tuulilasikuormaa Hervantaan. Kello 1.40. Muilla linjoilla hiljaisempaa. Tässä linjan 1 auto Härmälään kello 1.45. Illan viimeinen aikataulun mukainen lähtö. Ei ottanut lähtöä yhdeltä, jäi odottelemaan. Kello 1.15 2 Pirkkalan bussia kyllä tyhjensivät laiturit. Nyt ihan kohtuullisesti väkeä matkalla Härmälään. Tässä yön tuplausvuorotoimintaa mallia länsilinjat, tilattu puolen tunnin vuoroväli. Siitä huolimatta, että autot ovat peräkkäin, pysähtelevät samoilla pysäkeillä. Tässä keskustorilla kello 1.45. Asiakkaat odotelleet noin 40 minuuttia bussia pahimmillaan. Linjan 1 lisäauto Härmälään kello 2.15. Ensimmäinen lähtö. Perässä linjan 26 vakiauto illan viimeiselle lähdölle 10 minuuttia myöhässä. Linja 30 toimii tänä vappuna kyllä ihmeen hyvin. Liki puolen tunnin välein tästä 30 ohi suhahtaa. Tuulilasikuormassa toki. Myös linja 13 toimii tänä vappuna hyvin. Tässä vakiauto lähdössä 20 lähdölle ja pysynyt hyvin aikataulussa kaikki lähdöt. Linjasta Y1 ei tietoakaan, kun jo 2 linjan 18 autoakin on peräkkäin. Täältä viimein saapuu Y1 vara-auto. Vakiautoa liki puoli tuntia odotelleet saavat viimein jonkinlaista iloa odotuksensa päätteeksi. Kello 2.50. Linja 30 vakiauto vielä lastaamassa, mutta huomattavaa, että kellon lähestyessä 3 jonot Hervantaan ovat tavanomaista lyhyempiä. Ja tämä osin johtuu siitä, että kaikki Hervannan lähdöt on ajettu ja
likimain aikataulussa. Linjan 1 Härmälään jälkimmäinen lisälähtö. Reilu 30 henkeä kyydissä. Ei ollenkaan huono. Toisin kuin suunnitelmat, auto ei käynyt multisillassa välissä, vaan siellä oli toinen auto. Edelleen hyviä kuormia Lentävänniemeen, Kalkkuun. Vielä tulee viimeisiä 30 sekä 4 aamulähdöt. Hetken jo näytti siltä, että Hervannan suunta olisi tyhjenemään päin. Äsken 13 jäi toistakymmentä henkeä yli. Ja nyt 30 tulossa toista autollista ja Y23:eenkin oma autollinen jonoa. Näin linjalle 30 saapuu aamun ensimmäinen vuoro illan viimeisen perään kello 3.50.